Joo. Joo, Ai. poista taas. Oi. Ai. Sitten nuolee perään, kun on ensin pussu. Se vähän lohduttaa. Niin. Lohduttaa. Ja nyt minä testaan hampaitani, mutta älä pelkää. Joo. Niin kyllä tulisi toi- just siihen ikään, että täytyy vähän kouluttaa niitä silleen, että jos ne sattuu purasemaan, niin yrittää silleen vähän teatraalisesti kiljasta. Joo. Niin. Niin. Että ne oppii siitä, että Niin. ai se sattuu. Niin. Niin. Onneksi se usein tulee sitten ihan luonnostaankin. Joo, Niin. se voi tulla. Frodo taisi oppia vanhemmalla iällä vasta, että niin. Se oli vähän oikeastaan silleen kaksipiippunen juttu, että se oppi sen, mutta se oppi, että mun syliin ei hypätä sen takia, että se, kun mä en ollut ollenkaan valmistautunut siihen ja se hyppäsi Joo. samalla lailla, kun se hyppää Jennin isän Joo. syliin sellainen, että se ottaa niinku sen kiinni olkapäälle. Joo. Niin mä en ollut yhtään valmistautunut, se niinku maukui mulle siinä lattialla, mä en Joo. mitään tajunnut, että se aikoo tehdä sen, mutta Joo. sitten se hyppäsi, se jäi niinku kynnestä roikkuu tuohon niinku rinnukseen, Joo. siihen nahkaan. Mä huosin kun vietävä silleen, että se tipahti vielä se kattoo vaan, Joo. sori. Joo. Sen jälkeen se ei ole tehnyt sitä vaikka siis Joo. Säkin oot varmaan oppinut, että se tarkoittaa jotain, kun kissa Juu. katsoo sua silmiä ja Niin. nappuu lattialta, että Juu. se tarkoittaa jotain, että Niin. hän aikoo nyt tulla syliin. Kyllä. Tuo meidän nasu on semmonen, että se niinku, se välillä kans voi hyvätä ihan lattialta Joo, syliin joo. tai olkapäille. Joo. Varsinkin silleen, että jos oot kumartunut vähän, esimerkiksi hiekkalaatikkoa tyhjentää tai jotain Niin. muuta ottamaan lattialta, niin se aina naukasee kyllä, että se Joo, ilmoittaa, että niin hän on, nyt aikoo niin on. tässä hypätä. Joo. Repyselkään, sopiiko? Ja sitten Niin. seuraavassa sarjakuvaruudussa se on jo tuolla niinku Niin. olkapäillä ja pitää Niin. varmuuden vuoksi vähän kynsillä kiinni, että Niin. niinku ei Niin. tipahda. Ei mullakaan sitä mitään vastaan olisi, että se mun syliin hyppäisi, mutta se ei nyt hyppää, vaan kun se muistaa, miten mä huusin silloin. Mitäs siellä tapahtuu? Ansaa. Oi voi. Joo. Sulla on silmät auki. Oho. On.